Voi kauhistus, olen ollut koko yön töissä ja nyt on kauhea jano. Myös on kauhea energian puute. Mitä voinkaan koskaan tehdä? Kappas, tässä sattuukin sopimasti olemaan Madcrock Chocolate plus Energy. Energy. Eikö nyt olisi hyvä aika uhrautua? Joo, tosiaankin mä en näyttele oikeesti noin huonosti, mutta tänään olisi niinku aiheena Madcrock Chocolate plus Energy. Siis mulla ei ollut mitenkään suunnitelmissa niinku tehdä tällaista jaksoa, mutta siis voin niin houkuttaa yhden kaverin kanssa kaupassa ja mä näin tän. Mä ajattelin, että mitä helvettiä, että suklaamakuista energiajuomaa. Et mä tykkään suklaasta yli kaiken, mut energiajuomasta mä niinku kammoksi yli kaiken. Niin sinne 2001, niin se on niinku vaikuttaa jotenkin mielenkiintoiselta, että mitäköhän siitä on saatu. Miltä oikeesti maistuu. Et niin, muutenkin se, että vaikka olis sellanen niinku, siis okei on kaakao ja tollanen, mut jos olisi joku sellanen niinku suklaamakuinen juoma, joka siis niinku maistuisi ihan suklaata, se olisi niinku sellainen läpinäkyvä, sellainen läpikulta, niin olisi se varmaan aika niinku, vaikka se maistuisi ihan suklaa, niin varmaan se tuntuisi vähän hassulta. Sitten kun rakenteisikin, kun ajattelee, että jos on niinku vaikka toffeeta, niin kyllä se olisi vähän vastenmielistä syödä sitä, niin kuin sä otat, jos se olisi sellaista niinku ihan juoksevaa. Paitsi jos se on jotain kastiket, niin kuin sellainen niin kuin jäätelökastike, mutta ei nekään ole ihan juoksevia, ne on sellaisia aika kiinteitä kuitenkin. Mut joo, tosiaankin tällainen. Ja tää on mun uusi vanha paita, et mä oon nyt vaihtanut niinku että on vaihtanut nyt Red Teamista Blue Teamiin, et joo, siellä tarvittiin vähän silentteja uhrautumaan, niin mä sitten päätin vaihtaa sinne. Joo, Random Team Fortress 2 reference. joo, tää on tosiaankin, kello on 2:50 aamulla. Ja jos te ihmettä, että sain, että miksi et sä oon nukkumassa, niin se on, kun mulla on vähän hankala nyt nukkuu, kun mä sain töitä. mä olen postelio. Joo, varhaisjakaja, että mulla on nyt niinku tää ja seuraava yö, tää aamu, itse asiassa vapaata. Että sen jälkeen on taas 6 päivää putkea, tai 6 yötä putkea itse asiassa. Että joo, tällaista. Ehkä mä en oo ehkä varmaan kaikissa energisimmillä, mutta ehkä sitten niinku tää Madcrock antaa mun niin paljon energiaa, että hyvää tulee. Ja nyt olisi taas aika lukea tämä sisältö. Okei, varoitus. Ei suositella lapsille, raskaana oleville tai kofeiinille herkille henkilöille. Käyttösuositus enintään 5 tölkkiä päivässä. Enintään 5 tölkkiä, okei. Kuka niin paljon pitäisi? Me vittiin nyt ravintoarvoja. Haluatte kuulla tätä, niin kuin, mitä täällä on sisällä. Täällä on chocolate energy drink, voi helvetti. Rasvaton maito, okei. Sokeri, kerma, kaakao, tauriini, glukuroni, laktoni, happamuuden säätöaine E331, inositoli, kofeiini, vitamiinit, B3, B5, B6, B12, sitten väri E101, emulgointiaineet, säilöntäaineet on okei. Steriloitu. Mä pysin hetken mieleen, steriloitu, hetkinen. Ja se tarkoittaa sitä, että on joku desifioitu niin, että siinä ei ole mitään niin kuin bakteereita tai sitä. Tai no, on siinä varmaan bakteereja, mutta haitalliset bakteerit on tyliin kuollut. Mä ajattelin hetken steriloitu. Mä rupesin niinku, se on niinku kastroitu. Hetkinen. Kastroitu krokotti. Kastroitu Madcrock. Eikö se niin, että Madcrock on se alkoholito ja sitten Croctile on se alkoholillinen?
Mut joo, pidemmittä puheitta tässä varmaan mitä alkaa uhrata, että sinänsä katsotaas nyt. En mä tiedä, mutta tää on tölkki aika hieno. Et sen mä voin ainakin sanoa tästä, että niinku tuntuu tätä hauskalta. Oi vitsi! Hei! Hei, tää ainakin tuoksuu ihan helvetin hyvää. Tää tuoksuu kaakaalta. Tätä näyttää kaakaalta. Ei, niinku ei paksult, mut... Tai no voiks kaakaalta sanoa paksult, mutta siinä ei saa niitä vaahtoa siinä päällä. Joo, mutta ainakin... Vaikuttais tosi lupaavalta. No, katsotaas. Ja tää on tosiaankin niinku ton näköistä, et vähän niinku kaakaon näköistä. Näettekö te edes? Ette näe varmaan. Koska se rakkaantuu sieltä. Kyllä se taas, joo. No ei voi muuta. Kippis! Oho! Energiajuoma, josta mä niinku jopa pidän. Herra Jumala. Nyt on kuka maailma sekaisin. Tää on siis energiajuoma, josta minä pidän. Ei hitto, tää on oikeesti hyvää. Ei pirulauta. Että ei niinku maistu yhtään energiaa, mutta maistuu kaakao. Tää on niinku kaakaokahvi. Mokka. Pirulauta. Siis oikeesti, herranjumala, tää on... Oikeesti suosittelen. Mut toisaalta... Että tää oli positiivinen ylläri, siis se, että tää on oikeesti hyvää. Mut ei tää kyllä se otti niinku... Tää on vaan niinku kaakaot, johon on laitettu lisäaineet. Et jos te oikeesti haluatte niinku vähän terveellisemmän kokemuksen, niin juokaa tavan kaakaota. Et... Mut toisaalta kun tää on tämmöstä kylmää, niin siinkin on joku sellainen niinku... Mut tää on oikeesti tosi hyvää. Et... Mm. Okei, okay, siis... Tää oli tosi positiivinen yllätys. Mä... Vau. Wow. Eiks niin Gideon? Joo, tässä on Gideon. Meidän uusi kissa, se tuli tänne keskiviikkona. Eikö se tullutkin? Tuli. Noniin, näihin kuvia, näihin tunnelmiin. Gideon, se... Aaaaah! Fatality!